No niin, oikein hyvää iltaa taas. Geocache oli merkeistä parista täältä ja nyt palataan Suomen kaupunkeja striimaajille. Itsehän en ole nykyään striimaaja, mutta ennen olin. Tämä voi niin melkein tämän niin mapin pelata hyvällä omaa tunnalla, mutta katsotaan. Se on niin 50 000 sijaintia, tämä vaikuttaa, että on tämmöinen automaattinen potin tekemä mappi pääosin, mutta katsotaan. Jaa, ensimmäinen. No onneksi on se nyt kaupunkikohde. Tämä on niin heti on jo puolet voitettu tässä. Info. Tarviiko ei saa selvää noista kylteistä. Mitä paikan nimi antana, mutta... Joo, mennäänpä tänne eteenpäin. Täällä vissi on keskusta-alue sitten, joo. Tai joku tämmönen... S-marketti löytyy. Sitten on ruotsin kieltä. Ne löytyy huoltoasema ja toinen huoltoasema, okei. Eikö ole mitään kylttejä sitten laitettu? Oli pussi, mutta tuosta en saa selvää sitten. Tämä onko joku Turun vai minkä? Tuossa lukee tuo paikan nimi, taitaa lukkee. Todistajain valtakunnan sali, mutta mikä on? Ei tuossa saa, ei tuopakaan paikan nimi vai onko? Mitään selvää kyllä en saa, mutta joo. Ah, se bussi on tässä, juu. Helsingin bussiliikenne. Joo. Se on aika vanhaa tämä kuva täällä. Tämä onko nyt tämä sitten Helsinki vai joku muu? Sitten, ei voi varmoja olla kyllä. Jos ollaan Helsingissä, niin ollaan tällä aika sivulla sitten jossain. Malmin sairaala. No ollaan me sitten täällä kuitenkin Helsingin puolella. Malmi. Ja sairaala. Täällä on sairaala ja... S-Marketti Malmi varmaan, mistä me tultiin äsken. Se oli Jehovan todistajien sali tuo äsken, okei. Sitten on tämä lalurastanti, jossa me äsken oltiin. Elikkäs. Tämä on laulurastaan tie, missä tullaan niinku... Joo, tullaan tähän risteykseen. Bussipysäkki. Sen takana on tuo tie. Niin. Tuossa ollaan. Ei ollut, katoin väärin. Katoin väärän pysäkin. No, ei se mitään. Hän tuossa niin olin zoomattuna liikaa, en tajunnut, mutta joo, ei se haittaa. Melkein maksimit. Täälläkin on niinku ruotsin kieltä sitten. Jaa. Ei nyt tämänkään välttämättä niin vaikea, miltä tämä näyttää. Onpa joku tämmönen pieni tie tänne kyllä lyöty. Tämä on sitten tuolla länsirannikolla tämä. Voi olla jotain Porin seutua, että mä saattaa olla, en tiedä. Tämä mennä takaisin nyt. Ja toiseen suuntaan. Joo, täällä on tie. Niin kuin asfalttia. Ja nyt päästään tästä poiskin. Okei. Tuolla on jotain keskustaa näkyvissä. Hyvää. Ja isoja kylttejä löytyy. Heinola, Kokkola. No, ei tämä Heinola kyllä ole, mutta... Kokkola, Jyväskylä. Jyväskylä, Kokkola. Tässäkin nyt taas niin kuin Jyväskylä on täällä ja Kokkola on täällä. Niin voikin maista olla Vaasa. Seinäjoki molempiin päin näytetään. Kokkola suoraan. Oulu kääntyy, lentokenttä, Vaasa. Jaa. Mutta mä olen joku yli vieskakki. En mä tiedä, kyllä se on ruotsin kieltä, mutta... Kaustaar. Ja nyt tuohon Heinola on pakko olla joku muu kuin paikan nimi. Joka paksa tuo tehtaan kuvaa. Joo.
No, mennään tänne päin vähän. Tämän kuota saattaa olla, että mä vähän niinku... menee pieleen. Hetkinen. Olemme käyty täällä joskus pelissä mukaan. Ei. Täällä lukee Kokkolan työkalu S. Jaa. Eli tämä on Kokkola, mutta ei ole ihan keskustalueella, siksi se paasaa mennä sitä Kokkola-kylttiä. Tuolla on kodin terra, mutta... olisiko nyt kartassa semmoinen näkyvissä täällä? No Heinola on täällä, eli se on kaupungin osa, okei. Okay. Kaustari on täällä, joka oli jossain kyltissä tuolla äsken. Ja käyttöauto, no sitten ei ole näkynyt täällä. Motonetti ei ole näkynyt. Jyski näkyy täällä. Täällä tuskin on kahta jyskiä täällä Kokkolassa. Niin, täältä kaikki täsmä, että ollaan tässä tiellä varmasti. Ei nyt tässä tiellä, mutta suunnilleen. Tämä on niinku alueen täällä toisella puolella, täällä jossain. Mikä nyt tämä tie nyt oli? Kahvitie. No sitähän mä katsoin sitä koja, okei. Okay. Eli kahvitie. Eli hyvän tuohon suunnilleen. No on 25 metriä hyvää. Maksimipisteet. No niin, no sitten kaupunki taas. Täällä on taas toinen lätkä, eli on ruotsinkielistä aluetta tai seutua. Jokin tästä tuli Turku mieleen. Mennäänpä nyt tänne päin, eikö täällä umpikuja vai onko ei? Täältä ei niinku mitään ratikkalinjaa ei näy. Tästä niinku tulee ihan Turku mieleen kyllä. Mutta kannattaa tässä vähän mennä eteenpäin vielä. On tietenkin Vaasa ja hei Vaasa, kun tuo Vantaa ja Espookin, mikä voisi olla, mutta jotenkin ei näytä sille. Nappula liikaa. Turu, no Turuhan se oli. No, naps, kyllä. Tietenkin tämmönen alue näytti tutulle. Mutta missä päin Turku on, en tiedä sitä kyllä nytte. Vähän on sitten vähän vaikea taas. Vaikka nyt tällä kadun nimi nyt saahankin tietoa. Eipä saako estää... no tästä, ratakatua. Niin. Tässä on Artavissin satakaana, tämä... joo. Tässä on junarataa. Veturikatu löytyy. Koulukatua löytyy, mutta ei löydy ratakatua nyt. No junakatukin löytyy. Perhana kun löytyy, niin kukaan tulee lähemmäksi vaan tuo junateema. Ratakatu nyt puuttuu tuota valitettavasti, mä en löydä sitä. Ja tässä tämä sitten muuttuu niinku ihan junaraitteeksi tämä tavallaan tämä homma, että se niinku loppuu sitten tämä. Jaha. En tiedä, miksi mä en tän löydä mistään täältä katua. No ei se ole niin tarkka. Laitetaan nyt. Haluan laittaa. No ei se tällä puolella kyllä voi olla. Pakko laittaa tässä. Laitetaan vaikka tuohon. Se oli näin kaukana, okei. Okay. No ei se mitään hyvät pistet. 70 pistettä vaan se menetettiin, kun arvattiin. Ja sitten seuraava. Täällä on linna. Junarataa vissiin tuolta Hämeenlinna siis. Tästä on junalla niinku painanut ohi. Minusta tästä se menee junarataa. Suoraan niinku tulee näkymä tähän just. Tähän Hämeenlinnaan sitten. Nyt pitäisi niinku tuota kartasta taas löytää se sitten kolinna.
Kai se nyt täällä näkyy, tässä se on. Vankila. Tässä junartaa menen, tässä se on pakko olla. Tässä näin, Hämeenlinna. Hämeen välilinna. Elikkäs. Jossain kai me tuossa ollaan suunnilleen. 23 metriä, maksimipisteet. Hyvä, tuli helppo kohta kyllä. Ja viimeinen nyt, meillä puuttuu, 78 pistettä puuttuu maksimistaa. Nyt jos olisi käyttänyt enemmän aikaa, niin olisi kyllä saanut maksimit helposti, mutta enpä nyt näe järkeä ainakaan tällä hetkellä. Lähtee sitä niin maksimia tavoittelemaan, kunhan löytyy se paikka suunnilleen. Tämä on tuon vika aika vaikea. Oma kotitalon alue, just tämmöistä sokkeloa. Tätä ei niinku pääse pois. Lähet aamulla töihin, niin ajattelee tunnin ympyrästä, josta löydät ulos täältä. Täältä vissiin pääs. Paljon on kyllä taloja. Mutta ei voi mitään, täällä on kunnon tämmöiset hidasteetkin oli tuossa. No niin, ei, vielä jatkuu. Tälläkin on niinku Mika Valtarin katu, tutun kuulinen katu, mutta se ei varmaan liity. Ihan yleinen kuitenkin tuo tunnettu henkilö, niin sen takia se kuulostaa tutulle. Mutta on kyllä kuitenkin sokkela, kuitenkin tuo ruotsinkielistä kylttiäkin oli niin. Ei niin kuin tätä oikeasti pääse pois. Jaa. No nyt päästi jonnekin tielle. Ihan yllättäen pomppasi. Lukeeko joku Turku täällä ei lue perhana. Täällä on kylttejä vissiin tullut. Eikö ne tulla toisella tiellä, mutta katsotaan pääsikö mä sinne. Täälläkin on joo. Näyttäisi epäilemään, että mä oon Turku, mutta en mehän sitä tiedä. Porvoo. Hyvinkää. Miksi nyt tämmösiä heittää? Ei tämä sitten kyllä Turku varmaan olisi täällä. Porvo on täällä. Ja sitten on muutenkin tuo Mäntsälä, niin mä tuon vähän niinku nihkeen. Tämä jossa täällä se on tie 55. Mäntsälä on tuolla, kääntyy 55. Hyvinkää Porvoo mainittu. Ja sitten tietenkin Helsinkiin vietuu ja näin. Jossain tässä me ollaan. Porvoo Mäntsälä Hyvinkää akselilla. Tässä alueella, mikä tietysti olisi. Joku niin kuin aika rikkaan näköinen alue tuo oli periaatteessa. Nyt en oikeasti tiedä kyllä. Mennään tänne takaisin, niin joo. Mitä mä mikään pornainenkaan on veikkaa sitä. Ei ole hevon selkäkään, ei varmasti ole tuo. Ja voi olla sen kuin Porvoo jossain sivulla. Mä voi veikkaa, se voi olla jopa täällä. Onko se nyt Porvoo tässä näyttikin kyltti, mutta heillä on mitään merkitystä. Ei me välttämättä ollut vaan keskusta-alueella. Joo. Mä nyt luulen, että me ollaan tuolla. Otetaan nyt riski. No kyllä me oltiin, mutta oltiin toisella puolella tuolla. Just tuossa on tuo hornhattulakin, mikä se kyltis oli valkoisella äsken. Joo, täällä on tämmöinen sokkelu. Mutta hyvin meni, se meni 100 pistettä hukkaan, mutta se nyt ei haittaa. Mikä oli kinkkisi, mutta senkin sai arvattua aika hyvin. Joo. Hyvät pistet, hyvä kartta. Tämä kävi varmaan tuuri, kun saattiin hyviä kohteita, kun täällä on kuitenkin noin paljon sijainteja. Mutta joo, kaupunkeja, niin tuskin tässä mitään semmoisia ihan mehtäteitä onkaan. Joo, kiitoksia ja hei hei.